Hi girl! Tänään mä ajattelin, että mä tekisin tämmösen niinku päivämeikistä tämmösen iltajuhlameikkiin. Mä tän meikin jälkeen lähden niinku sit suoraan ulos, että mulla on tässä vähän aikaa vaan tehdä tää meikki. Tehdään semmonen kiva, vähän smokey eye tyyppisempi, semmonen vähän tummempi mitä mulla nyt on. Ja lisäillään vähän kontrastia, niinku suoraan sanoin, että tehdään se tosi kiva juhlameikki ja saadaan vähän semmoista räväkkyyttä tähän iltaan. Mä oon vähän tämmönen messi, niin mulla on tosiaan tässä tämmönen sanomalehti, että mä en niinku sotke, koska mä aina sotken. Mut aloitetaan sillä, että otetaan tosiaan tämä iso siveli tästä näin. Ja sitten otetaan aurinkopuutere ihan reilusti. Kastetaan vähän siellä lisää noin kunnolla. Ja sitten aletaan tämmönen posken niinku alas laittamaan tonne alas. Just tänne, noin. Nyt tosi hyvä. Kunnolla vaan niinku oikeesti laittaa sitä. Blendaushan on aina se niinku apu, niin ei tavallaan tarvi niinku välittää, että vaikka ei se nyt oikeinkaan. Otetaan lisää vähän, koska musta tuntuu, että tätä ei nyt ole tässä yhtään. Joo, ei sieltä teillä hajoakaan, kun hieman tässä tulee. Ei ole poskipunaakaan, koska tää on se niin kiva niinku sävy poskiinkin. Noin. Vähän vielä tänne. Ja sitten voitais ottaa tää pienempi siveli tästä. Tämä. Ja otetaan tätä samaa aurinkopuuteria, koska nyt menee vähän ohi. Täältä otetaan aurinkopuuteria. Sitten laitetaan sitä tähän nenän mieliin, niin kuin nenän varteen. Just tähän laitetaan näin. Ja niin kuin kukaan ei huomaa, jos sulla on vähän nenässä virheitä tai nenä on iso, niin tulee tosi mahtavan näköinen nenä. Toisellekin puolelle muistetaan laittaa. Vähän tälleen mulla on tämmöiset omanlaiset tekniikat laittaa tätä meikkiä. Mutta kyllä tästä aina kyllä hyvää tulee. Ja vähän blendataan. Vitsit tulee hieman. Ja se on siinä, mitä sä tykkäät. Eikö se näytäkin siltä, että mulla on niinku tosi laaja nenä. Sillä on tosi tärkeä osa niinku tässä meikissä. Niin pitää myös korostaa. Se otetaan tää sama sivelin, tää pieni sivelin tässä. Just tästä. Ja ei tosiaan haittaa, vaikka siinä on sitä aurinkoputeria. Otetaan tätä tummaa sävyä tästä meikkipalatista. Oikeastaan näitä kaikkia vähän sekaisin. Ei, nyt ei vielä tuu mitään tästä. Sitten laitetaan sitä niinku reippaasti tehdä tämmönen smokey lookki. Aletaan laittaa tänne silmäluomeen. Nyt menee vähän ylemmäs, mutta ei sekään haittaa. Vähän alemmas. Tässä kohti on tosi hyvä. Niin tänne kannattaa laittaa luomiväriä. Tulee tosi nätti. Voi tehdä yhdistyneet kulmakarvatkin. Se ei haittaa niinku mitään. Ja tosiaan sit voi ottaa vähän lisää. Väri loppuu kesken. Just siitä. Noin. Hyvä. Ja sit toinen silmä. Smokey eye. Vitsi, tulee nätti. Mä oon ennenkin tehnyt tämmösen smokey eye meikin teille. Mut siis tästä tulee niinku 10 kertaa parempi. Näin vähän blendaillaan. Ihanaa. Voisi ottaa vähän lisää. Oi että, tulee nätti. Silmämeikki näyttää sit tältä. Luonnollinen, mutta tämmönen glamour. Varmasti niinku kaikki miehet niinku huomaa minut nyt baarissa. Sitten tietenkin huulia pitää korostaa, niin tosi tärkeetä. Mutta mulla on nyt tämmöset ruskeat huulit, niin käytetään vähän tämmöstä rusettavaa väriä. Huulikirto, missä olet? Tää on vähän tämmönen hankala avata. Sitten tätä laitetaan reippaasti huulille. Voi virtää yli, koska tulee semmonen niinku tunnelma siihen, että on niinku isommat huulet. Ja tämähän on niinku suuressa muodossa. Vähän toisellekin puolelle kyllä voi laittaa, että ei tuu ihan toispuoleiset huulet. Tänne just niinku näin. Itse tulee hieno. Joo. Eiköhän tää riitä. Ja sitten tämmöisillä niinku pienillä vinkkeillä käyttää niinku muutamaa meikkiä, niin saa niinku oikeasti sitä kontrastia tuotua lisää ja saa sitten tämmöisen mahtavan iltameikin aikaiseksi. Ja mä oon nyt oikeastaan valmis, että ei mun oikeastaan tarvitse tehdä mitään. Mun hiuksetkin on sen verran hyvin tässä, että voisin oikeastaan suoraan laittaa baariin. Ja kiitos, kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit ja muistakaa peukuttaa ja tilata kanava. Ja bye bitch! Yksikin tyttö on ohti miten meikataan, niin se nauma vaan syöpyy irti.